Tässä videossa mä annan vinkin, miten piirroskuvia voi tehdä LibreOfficen Impress-ohjelmalla. Otetaan esimerkiksi maantiedon YO-tehtävä keväältä 2024, joka kysyy vuorovedestä. On annettu pikku videopätkä animaatio vuorovesi-ilmiöstä johdatukseksi. Ja sitten kysytään, että esitä piirroskuvia ja niihin lisättyjen selitystekstien avulla, mitkä tekijät vaikuttavat vuorovesi-ilmiön syntyyn. Ja sitten lopuksi liitä kuvankaappaus vastauskenttään. No ensinhän meidän täytyy nyt tietysti miettiä sitä vuorovesi-ilmiöä. Siitä voi tehdä itsellensä muistilistaa ihan paperille. Esimerkiksi mitkä siihen vaikuttaa, no aurinko, maa ja kuu, ne on taivaankappaleen nimiä, käytetään isoa alkukirjainta. Maan pyöriminen on tärkeässä vaikutuksessa ja kuun asento. Sitten tiedetään, että laskuvesi on luode, nousuvesi vuoksi. Sitten täysikuun aikaan tulee tulvavuoksi ja uuden kuun aikaankin. Ja sitten vajaavuoksi on tavallista pienempi tietyssä tapauksessa. Tämän tapaisia asioita sekä syitä kannattaa pohdiskella ennen kuin lähtee piirtämään. No sitten piirtäminen aloitetaan avaamalla se Impress. Alas hakukenttään voi kirjoittaa Impress. No mulla se nyt tässä jo tyrkyttää, koska mä olen sitä hiljaa käyttänyt. Impresshän on vastaava kuin Googlen Slides tai Microsoftin PowerPoint eli diaohjelma. Jos täällä oikealla ei ole näkyvissä ominaisuuksia, niin avaan ne ensin näkyville, koska ne on hyvin kätevät olla koko ajan esillä. Jos ominaisuusikkuna on liian kapea, niin tästä välikohdasta saat sitä levennettyä tarpeeksi isoksi. Otetaan ensin ominaisuuksien asetteluikkunasta tyhjä, eli päästään tyhjältä pöydältä liikkeelle. Me tarvitaan siis aurinko, maa ja kuu. Mittasuhteitahan me tähän nyt ei totuudenmukaisesti saada. Aurinkosta kannattaa vain palanen piirtää, koska sehän pysyy paikallaan ja se on siinä tavallaan vakiona. Otetaan peruskuvioista tämmöinen kuin ympyrän segmentti ja lähdetään sillä sitä auringon osaa tähän hahmottamaan. Eli kannattaa maalata ensin tämmöinen reilu ympyrä ja sen jälkeen kertoo, että minkälaisen osan mä jätän tähän näkyviin ja sitten se siihen tupsahtaa. Koko voi muuttaa täältä ominaisuuksista tai sitten tästä näillä neliskulmaisilla kohdilla ottaa kiinni. Kiertoa eli kääntelyä voi tehdä myös. Mut nyt annetaan olla näin. Mä haluan, että se on auringon keltainen sekä sisältä että viivasta. Molemmat otan keltaiseksi. Ja laitan sille nyt auringon nimeksi. Eli kun se on aktiivinen, eli mä oon klikannut sen, otan lisää tekstikenttä. Sinne tuli valmiiksi tekstikenttä, johon mä nyt isolla alkukirjaimella laitan sille nimeksi aurinko. No fontti on valtava, maalataan se. Ja taas ominaisuudet täältä oikealta. Jos tekstin säädöt on piilossa, niin ota tekstin viereiseltä plussalta näkyviin. Kyllä se 8 riittää auringon nimeksi. Sitten me jatketaan, piirretään maa. Eli otetaan pallo, eli ympyrä suorastaan tuosta. Ja piirretään semmoinen reiluhko maa siihen. Nyt ei liian iso, mutta näkyvä. Sitä voi sitten taas suurentaa tai pienentää tarvittaessa. Otetaan sille sitten myös täyttöväri. Otan tuollaisen hempeän vihreän, koska ympärille tulee sitten meret, jotka sitten muuttuu tänä vuoroveden mukana. Sille myös nimi, eli aktivoin sen ja laitan lisää tekstikenttä ja kirjoitan siihen isolla alkukirjaimella maa ja vaihdan fonttikooksen halutun 8. Eli nyt kun mä tein näin, että mä aktivoin sen objektin eli sen kuvan ja siihen tekstikentän, niin ne pysyy yhdessä se tekstikenttä ja se kuvio, kun jos mä sitä lähden tällä tavalla siirtelemään. Vielä samalla tyylillä kuu, vielä yksi ympyrä, pienehkö, ei nyt ihan lilliputtia kannata tehdä, että se näkyy.
Otan siitä sitten harmaan, olkoon se kuu, ja samalla tyylillä kuvio on aktivoitu, sille tekstikenttä. Ja pienellä tekstillähän mä nyt joudun siihen laittamaan sen kuun, ja siltikä se välttämättä ei mahu vaakatasoon, niin antaa nyt olla pystyssä. Sen saa vaakatasoon, mutta ei jäädä sitä nyt säätämään kokeessa, ei ole semmoiseen aikaan. No nyt ne on laitettu. No nyt se maan pyörimisliike pitäisi saada näkyviin. Otetaan sille sitten täältä myös peruskuvioista ja tämmöinen kuin kaari. Ja piirretään siihen sitten semmoinen pikkusen pienempi kuin tuo maa, ympyrä. Ja sille sitten me halutaan tommonen puolikaari. Elikkä näin. Mä haluan, että se on musta, että se näkyy. Viiva on musta ja täyttöväri on musta. Mä voin sen nyt nuolinäppäimillä tuoda tuolta ton maan kohtaan. Elikkä siirrän tuohon maahan ja maahan pyörii vastapäivään, sehän me tiedetään tietysti. Otetaan se aktiiviseksi se nuoli ja lisätään, tai se kaari, ja lisätään sille nuoli. Eli me halutaan tänne alas nuolenkärki, ja se tulee täältä viivasta ja tosta nappulasta nuolia. No se pitää kokeilla, kumpi on vastapäivään nuoli, kumpi myötäpäivään. Elikkä nyt me saatiin toinen. Kun me aktivoidaan se, kopioidaan Ctrl+C, liitetään Ctrl+V, me saadaan siihen toinen, jonka mä haluan kääntää 180 astetta, eli kiertää. Mä kirjoitan ihan tuohon 180, niin se muuttuu peilikuvaksi. Mä saan nyt siihen näppärästi, että ja nuolinäppäimillä hiukan reunemmaksi. No nyt se maa pyörii vastapäivään. Eli nyt kun meillä on tämä osio valmis, lähdetään sitten tekemään siihen se meret ympärille. Merihän on tässä maapallon ympärillä, vesikerros. Ajatellaan tässä yhteydessä. Ja nyt, koska kuu on laitettu tonne, tässä näin, niin ensimmäinen tapaushan, eli se olisi tämän mallinen soikea se vesikenttä, eli kuu on vetänyt sitä puoleensa. Ja sen takia siitä saadaan nousuvesi ja laskuvesi. Eli piirretään soikio. Eli otetaan taas se peruskuviot ja sieltä ellipsi. Ja piirretään se nyt ensin tähän ympärille tällä tavalla peittämään. Ja nyt otetaan täältä ominaisuuksista järjestä kohdasta vie taakse. Ja huomataan, että saadaan liikuteltua sitä nuolinäppylöillä. No se on aika sopiva ehkä. Se vesi voi olla noin tumma, sininen tai sitten sitä voi säätää väriä. Nyt mä haluan, että tämä kaukaisin eli enin vesimäärä on tuota kuuta kohti, niin mä sitten kierrän sitä sillä tavalla, että mä saan sen näin ja säädän nuolinappuloilla sen niin, että se on tuossa maan ympärillä kätevästi. Ja nyt kannattaisi ne vetovoimaviivat, eli voimaviivat siihen vielä laittaa. Eli otetaan täältä nuolet ja viivat ja nuolet. Otetaan sieltä nuoli. Ja voidaan nyt ensin, ne nuolet kyllä kannattaisikin piirtää mieluummin ihan viivalla. Eli laitetaankin viiva ja sille viivalle kärki, eli nuoli. Nyt meni väärään suuntaan, niin laitetaan se toiseen suuntaan. Eli näin. Ja jotta se näkyy, niin laitetaan sekin mustaksi. Ja nyt 2 tai 3 nuolta on ihan kätevä tuohon vierekkäin asetella. Saadaan se vetovoima tähän matkaan mukaan molempiin päihin. Ehkä vielä 3. Niin Ctrl+Z on kätevä nappula sitten, jos tulee jotain ihmeellisiä virheitä. Noin. Ja nythän mä saan nämä 3 nuolta
ensimmäisen klikkasin, laitan Ctrl pohjassa. Oikeastaan se on kyllä vaihtonappula, anteeksi. Eli se nuolinappula kontrollin yläpuolella. Shift eli vaihto pohjassa. Mä sain aktivoitua ne kaikki kerralla. Ja ton sinisen kulman päällä hiiren oikealla siellä tulee kohta ryhmitä. Eli nyt mä sain ne yhdeksi ryhmäksi ja mä saan niiden avulla sen sitten laitettua tänne maan vetovoimaan tai kuun vetovoimaa osoittamaan. Ja jos sus tuntuu, että ne on hassussa asennossa, niin sä saat vielä käänneltyä niitä täältä kiertonappulasta ominaisuuksista. Samanlainen kuvio, Ctrl-C, Ctrl-V. Nyt lähtee väärä kohta. Eli tarkkana, mitä mä yritän nyt niitä nuolia, joka tuntuu olevan hankalaa. Saada niistä nuolista kiinni. Mä otan ne silti vielä pois tosta, jotta mä saan ne kätevästi kopioitua. Näin. Ja nyt vasta mä vien tuon ensimmäisen palikan tuonne. Kun mä ne kerran saan tähän tehtyä, niin kyllä se sitten siitä paremmin onnistuu jatko. Voidaan vaan kopioida ja nyt käännän ne toiset nuolet tänne toiseen reunaan tätä, että siellä on myös siis tietysti tuon aurinko vetää puoleensa. Näin. Eli hienosäätöön menee hirveästi aikaa, jos sille antaa armoa. No nyt meillä on kuu, maa, vetovoimat, maan pyörimisliike, aurinko. Nyt me voidaan ruveta laittaa niitä tekstejä. Eli lisää ja täältä sitten tekstikenttä. Ja voitaisiin nyt kertoa, että täällä puolella vähän pienentää tekstiä on nousuvesi, eli luode. Anteeksi vuoksi, nyt meinas mennä heti väärin, ollaan tarkkana. Nousuvesi eli vuoksi. Ja sitten otetaan toinen tekstikenttä. Tässä kohtaa on laskuvesi. Ja laskuvesi on luode. Muistaa sitten siitä, kun alkaa samalla kirjaimella suomen kielessä. Eli laskuvesi tuossa ja nousuvesi on täällä kohtaa. Se nousuvesihän tietysti on myös vastapuolella. Eli kun me klikataan aktiiviseksi, kopioidaan, saadaan tänne siirrettyä myös se nousuvesi ja myös se laskuvesi saadaan tällekin puolelle. Näin. Ja nyt pitäisi sitten ruveta selittelemään, että mikä mistä johtuukin. Lisää tekstikenttiä ja riittävän pientä tekstiä, että saa selvää, mutta ei ole liian iso. Eli sitten ihan suomen kielellä isot alkukirjaimet, ihan kun kirjoittaisit oikeita tekstiä. Ja kuu isolla, koska se on taivaankappaleen nimi. Ja piste perä. Se voisi kertoa tuohon alkuun, että pääasiassa kuu vetovoimasta. Sitten voisi kertoa seuraavaksi, että miksi me laitettiin tähän nuo maan pyörimisliike. Eli taas lisättiin tekstikenttä, eli nousuveden korkein kohta kiertää maapalloa idästä länteen, eli vastapäivää, maan pyörimisliikkeen takia. Ja sitten tähän voisi selitykseksi aina lisätä nuolia, eli lisätään viiva ja laitetaan, että tosta nyt puhutaan ja sille
mustaa on kätevää ja sitten nuolenkärki. Nuolenkärkiäkin voi säätää, että minkälaisia nuolenkärkiä. Mä nyt laitan ehkä vähän tuommoisen pienemmän nuolenkärjen. Nämä on säätöjä, joihin ei kannata kyllä liikaa käyttää aikaa. No sitten lisätään taas vähän tekstiä, kun me on keksitty, että mitäs vielä laitettaisiin. No voidaan kertoa, että nousuvesi syntyy, kun kuun vetovoima aiheuttaa mereen pullistuman siihen kohtaan, joka on lähimpänä kuuta. Kirjoitusvirheet käydään korjaamassa. Piste loppuun. Kuu isolla alkukirjaimella niin kuin ensimmäinen sana lauseessa, niin kuin tiedetään. Kannattaa kirjoitusasuun kiinnittää huomiota, koska jos sä kirjoitat ihan miten sattuu pienet alkukirjaimet ilman välimerkkejä, siitä tulee todella huono vaikutelma lukijalle. Ensimmäiseksi ajattelee, tuo ei tiedä mistään mitään, kun ei se osaa edes kirjoittaa. Vastaavasti vielä vähän kerrotaan laskuvedestä. Laskuvesi, laitetaan oikea sana ja laitetaan sinne vähän fontitkin kohdalleen, eli samaa fonttikokoa. Laskuvesi syntyy veden virratessa kohti kuun vetovoiman aiheuttamaa pullistumaa. Sen myötä veden pinta laskee. Ja sitten voidaan vielä selittää tänne vastakkaiselle puolelle, mitäs täällä sitten tapahtuu. Nousuvesi syntyy samaan aikaan. Jaha, taas tulee kirjoitusvirheitä. Taas on valtavaa fonttia. Voidaan se taas laittaa 8, koska sitä mä olen käyttänyt. Myös maan vastakkaiselle puolelle. Kuun vetovoima on siellä pienimmillään, mikä aiheuttaa veden pinnan nousun. No siinä nyt olisi aika komea kuva saatu aikaan perusvuorovesi-ilmiöstä. No sitten vaan kuvan kaappaus. Lisää tekstiä voit laittaa, mutta riittäköön se nyt. Kuvan kaappaus tästä koko jutusta. Aurinkosta nyt ei tarvitse ottaa kuin pikkuinen pala tuosta vaikka matkaan mukaan. Ja sitten se sinne vastauskenttään. No sittenhän me mietittiin jo alkuun, että on myös tulvavuoksi ja vajaavuoksi. Eli otetaan nämä selitteet nyt tästä pois ja lähdetään muokkaamaan tätä kuvaa. Me ei tarvita näitä tässä, koska ne meillä on siellä vastauksessa jo. Eli aktiiviseksi ja delete-nappula tuolta näppäimistöstä. Eli nyt mä haluan kaikki, mitä mä tässä näen, niin mä haluan nyt vaakatasoon näin. No se sininen sieltä pullahti. Sen sinisen voi vaikka ottaa hetkeksi sieltä pois tieltä, jotta mä saan nämä kaikki muutkin tästä. Ja se on se vaihto pohjassa, niin mä saan aktivoitua alueita. Katsotaan, mitä nyt kääntyy. Nyt kääntyy noin. Mä en nyt halua välttämättä maan sanaa kääntää, joten Ctrl-Z:llä takaisin. Mä haluan vaan kääntää nämä nuolet. Mitäs nyt tapahtuu? No, suunnilleen näin. Ei jäädä säätämään turhia. Nyt tuodaan tämä vesialue tähän päälle ja me on sen alkuun käsketty, että se on takana, niin nyt se on aika kiva. Eli tapaus on semmoinen, että kuu, maa ja aurinko on samassa linjassa.
silloin tulee tulvavuoksi. Toinen vaihtoehto on, että se kuu on maan ja auringon välissä. Semmoinenkin kuva kannattaa tehdä. Se on myös tulvavuoksi. Eli tässä tapauksessa mä laittaisin otsikoksi tähän tekstikentällä tulvavuoksi. Ja mä voisin tuon kuun tuosta kopioida. Laittaa nyt vähän hassusti 2 kuuta, mutta selittää tekstissä sitten, että ottaa lisää kenttä ja ottaa tänne selityksen sillä 8-fontilla, että tulvavuoksi syntyy, kun iso alkukirjain maa, kuu ja aurinko ovat samalla akselilla. Niiden iso alkukirjain lauseen alkuun vetovoimat vaikuttavat samansuuntaisesti uuden kuun ja täysikuun aikaan 2 kertaa kuukaudessa. Ja sitten voidaan vielä lisätä tekstikentät. Täällä on täysikuu. Eli näkyy tuossa kohtaa. Ja kopioidaan se vaikka, niin voidaan vaan muokata, että tossa on uusi kuu. Noin. Ja nyt meillä on tulvavuoksi piirretty. Sitten voitaisiin vielä tehdä vajaavuoksi. Tästä ottaa siis kuvan kaappaus, viedä toinen kuva sinne kyseiseen vastaukseen. Ottaa nyt se kuu tuonne, toinen kuu pois. Ja nyt meidän pitäisi taas kerran saada käännettyä tätä koko hökötystä. Eli shift pohjassa, eli vaihto pohjassa. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Nyt kääntyi nuo nuolet niin kuin pitikin. Ja sitten vielä tämä kyseinen meri näin. Ja kuu on nyt sitten aurinko ja maa, kuu on 90 asteen kulmassa. Ja tämä aiheuttaa semmoisen kuin vajaavuoksi. Ja siihen vielä teksti. Eli mistä on kyse. Ja otan taas sen fonttikoon ja kirjoitan, että vajaavuoksi. Eli tavallista pienempi vuorovesivaihtelu syntyy, kun taas kerran isot alkukirjaimet ovat suorassa kulmassa maahan nähden. Ja taas tästä kuvankaappaus, print screen, kuten edellisistäkin, ja auringosta voi ottaa vain pienen palan ja viedä se sinne vastaukseen. Vielä korostan, että piirtämiskikkailuihin, säätämisiin ei kannata käyttää liikoja aikaa.